Viimein pääsemme kunnolla käsiksi päähenkilöön, Carl Axel Björkiin. Kaikki, mitä musikaalissa tapahtuu, tapahtuu suhteessa häneen. Hän koettaa voittaa pikkuserkkunsa Lisbetin kiintymyksen. Esteeksi asettuvat Kilpakosi ja Philip ja Björkin kokemus elämästä pitkän sillan toisella puolen. Ida suhtautuu Björkin mutkattomammin, mutta Björk puolestaan ei ota Idaa vakavasti. Björkin ystävä ylikonstaapeli Martti Ekman vetää hänet mukaan murhatutkintaan, mutta rikoksen jäljet johtavat suuntaan, jota Björk pelkää enemmän kuin mitään. Murhaaja on mies, joka tuntee hänen salaisuutensa. Musikaalissa Björkiä esittää Joel Mäkinen. No niin, sinulla on takana vankka teatteri- ja musiikkiura. 8 vuotta pimeysyhtyettä, 4 albumi tulossa. Olet tehnyt musiikkiteatteria, teatteria, elokuvaa, tv-sarjaa, vaikka mitä. Miten sovitat yhteen tämän kaiken? No mä sovitan sen varmaan kalenteria käyttämällä, että Välillä kyllä tuntuu siltä, että on turhan kiirettä, mutta sitten mä oon myös freelancer, että mä en täysin pysty vaikuttamaan. Tietyssä määrin pystyn vaikuttamaan aikatauluihin, mutta välillä se ei ole mahdollista. Ja kyllä mä koko ajan pyrin muistuttamaan itselleen, että nämä on niitä hommia, mitä mä oon pikkupoista asti niin kuin unelmoinut tekeväni. Niin kyllä se kummasti vaikuttaa siihen motivaatioon. Musikaali edustaa niin sanottua epookkia. Olet vetänyt aikaisemmin esimerkiksi Elvis-musikaalin pääroolin, ja Elvishän on tavallaan epookki, ja 1950-luku on kaukana, mutta tämä on vielä kauempana. Oletko koskaan tehnyt mitään vastaavaa? En puhtaasti tällaista. Olen ollut Tukkijoella näytelmässä, ja viime vuonna tein 7 veljestä. Et sinänsä Turun kaupungin teatteri on sinänsä niin kuin epookkia, mutta tällaista, joka sijoittuu tarkasti tämmöiseen vuosikymmeneen, niin en ole tehnyt. Tämä on kauhean kiinnostavaa just sen takia. Koska tässä nousee niin moni asia sitten. Tämä sijoittuu vielä tänne Helsinkiin, joka on muuttunut, joka on niin kuin tavallaan historiallinen Helsinki, jossa me koko ajan nyt eletään. Niin sitten myös mielessä käy läpi niitä paikkoja, että miltäköhän ne on näyttänyt tässä. Vaikka miten sä kuvailet Hakaniemeä tai näitä ympäristöjä, kantakaupunkeja, niin se on alkanut stimuloimaan aivoja myös. Björk on keskushenkilö, joka on lähes koko ajan näyttämällä. Mitä haasteita ja mitä hyviä puolia tässä on? Onko sinusta rasittavaa olla aina sankari? Ei. Kyllä tämä on ihan etuoikeutettu, että nyt saanut tehdä näitä päärooleja. Aika menee nopeasti treeneissä, kun saa koko ajan olla lavalla. Ei tule räpläintyä kännykkää. No joo, toi on näkökulma, joo. Ei vaan mä tykkään, ja se on myös hirveän kehittävää. Näytellä pitkää kaarta. Välillä totta kai olisi kiva sitten tehdä jotain isompaa hahmoa, koska useinhan päähenkilö on semmoinen aika neutraali hahmo, jolle tapahtuu asioita. Mutta en valita. Tämä on hyvä tilanne. No millainen mies tämä Björk sitten on sun mielestäsi? Että onko siinä särmää, mihin tarttuu kiinni, vai onko se yksiluottinen, kaksiluottinen, onko se ikään kehittynyt? Hyvin mosaikkimainen tavallaan. Sehän on jo alusta lähtien niin kuin ikään kuin jo taustansa puolesta ristiriitainen ihminen, joka haluaa todistella itselleen jotakin. Selkeästi niin kuin myös hyvin lahjakas ihminen, mutta niin kuin semmoinen monien kasvojen mies myös toisille ihmisille. Varmasti pyrkii olemaan vilpitön, mutta niin kuin se oma tausta ajaa sen aika niin kuin erilaisiin kulisseihin. Mutta toisaalta se on myös sen apu, että se pystyy kulkemaan eri paikoissa. Ja sitten tässä on vielä tämä addiktio, morfiinikieppi, joka on musta kauhean kiehtova. Täytyy kohtaa, mutta se on. Mulla on vielä 2 kysymystä.
Mä tuun kohta. Millaista on ollut teidän työtä tämän ryhmän kanssa? Teillä näyttää olevan hyvät fiilikset. Tunnetteko toisenne ennestään? Joo. Minja on tuttu Lahdesta. Lahdesta me ollaan siellä ollut teatteri Vanhasukossa yhdessä samoihin aikoihin. Tatu on tuttu ja Helja on tuttu. Jannenkaan mä näyttänyt aiemmin. Miroa mä oon opettanut Lahden kansanopistossa musiikkia. Reetankaan ollaan tehty. Sä oot uusi tuttavuus. Mä oon tiennyt sun nimen totta kai kyllä. Tässä on ollut tosi helppo tehdä töitä. Ja sitten, koska tässä on niin hirveän hyvä asenne ja sitten myös ammattilaisia, että lyhyessä ajassa pystytään tekemään. Niin kuin. Kyllä. Ja sitten pelisäännöt luodaan siinä hetkessä ikään kuin uusi ryhmä kokoontuu. Mutta mä uskon, että kaikilla tässä ryhmässä on niin kuin kokemusta tämän kaltaisista työtavoista. Eli tavallaan ei tarvi opetella, eikä kaikki ymmärtää ne realiteetit, mitkä tässä on. Joo. Ja sitten viimeinen kysymys, tulevaisuus. Mitä sinä teet jatkossa tässä? Mitä sun suunnitelmissa, paitsi neljännen levy viimeistely tai siis sillä tavalla ja tämä ja sitten tämä, mihin sä ehkä pääset. No, siitä ei pidä puhua. Mutta mitä muuta? Mitä sä haluat nyt tehdä? Mitä sä aiot tehdä? Mitä sä tulet tekemään? Tosiaan tehdään Pimeydestä neljättä levyä. Se on ihan fakta. Mulla alkaa Tampereen Työväenteatterissa Juhannustanssit. Hannu Salaman teksti ja Linda Wahlgrenin ohjaus. Sen näytelmän harjoitukset alkaa nyt heti tämän jälkeen. Ja se tulee ensi iltaan, ensi syksynä. Eli se on nyt se ihan niin kuin seuraava iso teatterijuttu. Ketä se siinä näyttää? Mä näyttelen siinä semmoista bändin jäsentä, pianistia, jonka nimeä mä en edes muista. Mutta kun siinä on semmoinen tanssibändi hyvin keskiössä siinä, niin mä oon siinä niinku osittain muusikkona ja sitten myös siinä näyttelijänä. Mutta mä tuun kyllä jossain vaiheessa muistaa sen roolihenkilön nimen. Okei. Entäs noin niinku, miten mä saan musiikin alalla neljäs levy, entä sitten? No mä oon teillä saanut kesäkeikkoja, kaikkea kivaa. Meillä on muutama kesäkeikka ja sit syksyllä on kiertua ja Tavastialla on levyjulkkarit. Ja kyllä kesälle on asettanut tavoitteen itselleni, että teen taas lisää musiikkia. Eli, koska tällä kun tekee intensiivisesti prokkista, niin ei ole mitään mahdollisuutta tehdä biisejä. Aivot on niinku täysin tässä. Kyllä mä kesällä toivoisin semmoista biisintekorauhaa lomailun lisäksi. Okei. Tässä tämä. Torstai-aamu aloitettiin lauluharjoituksilla. Marko Hilpo pani näyttelijät esittämään laulun puheena ja sitten vaihtamaan laulusta puheeseen ja takaisin kesken laulun. Näin laulut saivat dramaattista voimaa ja artikulaatio ja merkitys juuri tälle henkilölle ja hetkelle selkenivät. Säveltäjä Jukka Nykänen kävi paikalla katsomassa, mitä hänen musiikilleen kuuluu. Torstaina illalla näyttelijät ja kuoro harjoittelivat yhteisiä kohtauksia. Joitain solisteja puuttui ja Miro Apostolakis, Helja Heikkinen ja Reetta Ristimäki ottivat heidän roolinsa hoitaakseen. Musikaalin yleisön on syytä tietää, että vaikka päärooja esittävät näyttelijät ovat poissa lavalta, he laulavat joukkokohtauksissa kuoron vahvistuksena kulisseissa. Aikaa riitti myös hullutteluun. Perjantaina aamupäivällä oli jälleen vuorossa läpäri, eli koko musikaali esitettiin alusta loppuun. Ensin kuitenkin harjoitettiin kohtauksia, joissa oli hiomisen varaa. Sitten puettiin päälle roolivaatteet ja vedettiin teos läpi. Kuoroa edusti vain yksi henkilö, eli Ville Pulkki. Mutta esitys sujui kuitenkin hyvin.
Toki korjattavaa löytyy ensi iltaan saakka. Mikä salapoliisi sinä olet, kun murha ei kiinnosta? Niin se murha. Abraham Erikssonin kuolema ei ole mysteeri. Se tarjoaa aivoilleni niin haastaa. Siellä oli sakkala yksi kumpeen sellainen käppärä, jolla on musta öljyinen vedellä. Sitä sanotaan blankiksi. Kyllä siinä pari tuttuu kundia vaan olla semmoista, että tämä blankki olisi Atamaanin jengissä. Ei, kesä luulua, et mä kerätän joku vain yhden paketin hinnalla. Haluan varmistaa mun selusta. Teidän pitäisi kysyä pitkän sillan toisella puolella. Sovitte paremmin sinne, herra Björk. Onko tässä vapaa? Tuu siihen vaan, kyllä siihen mahtuu. Mun nimi on Lyyli. Fiffaatko mulle, kun täiskin on niin saatana pihi? No muutenkin tosi paha. Kato noit sinelmiä. Ah, voi poloista. Otapa hui. Ja kukaan ei taaskaan tiedä mitään. Se on murrannut jo ainakin kaksi naista. Ja todennäköisesti myös kauppias Abraham Erikssonin. Ja mitä minä teen? Lorvailen, kittaa sumppuja ja nostan palkkaa tyhjästä. Älkää nyt hermostu.